Asiantuntijaraportit turvapaikanhakijoille Turkmenistanista, ihmisoikeusloukkaukset ja poliittiset vainot Turkmenistanissa. Hei, hyvät kollegat! Tämä video on suunnattu lakitoimistoille, jotka edustavat turvapaikanhakijoita Turkmenistanista. Nimeni on Maksim Kritonov. Analysoin Turkmenistanin ihmisoikeuksia asiantuntijaraporttien laatimisesta turvapaikanhakijoille. Tässä videossa kerron, miten lähestyn tilanteen analysointia Turkmenistanissa, käsittelen keskeisiä ihmisoikeusongelmia ja selitän, miksi asiantuntijaraportilla on ratkaiseva rooli turvapaikkahakemuksissa. Mitä asiantuntijaraportti tarkoittaa? Kuten varmasti tiedätte, asiantuntijaraportti on riippumaton analyyttinen asiakirja, joka on tarkoitettu esitettäväksi tuomioistuimelle ja maahanmuuttoelinten käyttöön. Sen tarkoitus on perustella, että hakija todella kohtaa uhkia omassa maassaan eikä voi palata sinne turvallisesti. Tällainen raportti tukee 1. Hakijan henkilökohtaista tarinaa objektiivisilla tiedoilla, analysoimalla maan tilannetta ja todistamalla yhteys yleisen tilanteen ja asiakkaan yksilöllisten olosuhteiden välillä. Asiantuntijaraportti vahvistaa maan kontekstin ja yleisen tilanteen, mukaan lukien poliittinen epävakaus, vainot ja konfliktit, viitaten kansainvälisiin ja paikallisiin lähteisiin. Se auttaa perustelemaan hakijan henkilökohtaisia riskejä, näyttäen yhteyden maan olosuhteiden ja yksilöllisten uhkien välillä. Vahvistaa todisteiden pohjaa, todistaen, että hakija kuuluu haavoittuvaan ryhmään, joka on vainon kohteena. Vahvistaa faktoja viittauksilla luotettaviin lähteisiin, kuten Amnesty International, Human Rights Watch, YK ja muihin, jotka on laadittu OSCOL-standardin mukaisesti. Kokemukseni ja saavutusteni joukosta haluan korostaa seuraavaa. Viimeisten 2 vuoden aikana olen laatinut yli 100 asiantuntijaraporttia, jotka ovat auttaneet turvapaikanhakijoita saamaan turvapaikan. Teen yhteistyötä 15 johtavan lakifirman kanssa Yhdysvalloissa, Britanniassa ja Euroopan unionissa. Vuonna 2024 minut nimettiin Expert Witness Awards -palkinnon voittajaksi kategoriassa Paras asiantuntija maahanmuutto- ja turvapaikkakysymyksissä. Kaikki raporttini täyttävät korkean tuomioistuimen standardit ja siviilimenettelylain vaatimukset. Vastaan oikeudellisten yritysten pyyntöihin tunnin kuluessa ja valmistan itse raportin viikon kuluessa. Nyt puhutaan ihmisoikeusloukkauksista Turkmenistanissa. Turkmenistan on yksi maailman suljetuimmista maista, jossa ihmisoikeusloukkaukset ovat järjestelmällisiä. Ensinnäkin poliittiset vainot, opposition jäsenten, aktivistien ja heidän perheidensä vainoaminen, median kontrollointi, riippumattomat mediat ovat kiellettyjä, tiedonsaanti on rajoitettua ja toimittajat kohtaavat uhkia ja pidätyksiä, kidutusta ja julmaa kohtelua. Sitä käytetään laajasti vankiloissa, poliisiasemilla ja pidätyksissä. Uskonnolliset vainot, uskonnolliset yhteisöt ja rekisteröimättömät virallisesti kohtaavat kieltoja ja pidätyksiä. Valtion rakenteet toimivat hallitsevan eliitin etujen mukaisesti, rajoittaen pääsyä oikeuteen korruption vuoksi. Liikkumisvapauden rajoittaminen. Maan poistuminen on tiukasti valvottua ja maahanmuutto kohtaa byrokraattisia esteitä, LGBT:n syrjintä. LGBT-yhteisön edustajat kohtaavat rikosoikeudellisia vainoja, väkivaltaa ja täydellisen suojan puutteen. Valtion kontrolli elämää kohtaan. Väestö on jatkuvassa turvallisuuspalveluiden valvonnassa. Raportissa käsittelen yksityiskohtaisesti kaikki näkökohdat viittauksilla lähteisiin, johtopäätöksiin ja päätelmiin. Miten työskentelen raporttien parissa Turkmenistanista? Yleensä valmistan asiantuntijaraportteja suurilta brittiläisiltä oikeusfirmoilta tai Yhdysvalloista tai Euroopan unionista saamieni ohjeiden perusteella. Esimerkkikysymykset, joita he esittävät minulle, sisältävät Turkmenistanin nykyisen poliittisen ilmapiirin kuvauksen, mukaan lukien vainot oppositiota kohtaan, mitkä riskit odottavat uskonnollisten vähemmistöjen edustajia, millainen tilanne on oikeudenmukaisen oikeuden saatavuudessa korruption oloissa ja mitkä uhkat kohtaavat LGBT-yhteisön edustajia. Mahdollisuudet sisäiseen siirtymiseen. Kuinka realistista ja turvallista tämä on hakijoille? Mitkä ovat riskit kansalaisille, jotka yrittävät poistua maasta tai kritisoivat hallitusta? Mitä uhkia on rauhanomaisten mielenosoitusten osallistujille? Miten mä luon asiantuntijaraportin? Raportin laatiminen on huolellista työtä, joka vaatii tarkkaa lähestymistapaa jokaisessa vaiheessa. Yleensä aloitan sillä, että tutkin kaikki hakijan esittämät asiakirjat. Nämä voivat olla henkilökohtaisia lausuntoja, todisteita vainoista, haastattelutallenteita ja kielteisiä päätöksiä. Tehtäväni on ymmärtää, mitkä tarkat faktat ja todisteet on tarpeen vahvistaa, jotta hakijan riski voidaan perustella mahdollisimman hyvin. Seuraava askel on tutkia tilannetta lähtömaassa.
Käytän arvostettuja kansainvälisiä ja paikallisia lähteitä kerätäkseni ajankohtaista tietoa siitä, mitä maassa tapahtuu, erityisesti hakijan turvallisuusuhkien kontekstissa. On tärkeää näyttää, miten maan yleinen tilanne liittyy hakijan henkilökohtaiseen tarinaan. Sen jälkeen valmistan perustelut. Kerättyjen tietojen perusteella analysoin, mitkä riskit erityisesti uhkaavat hakijaa, jos hän palaa omaan maahansa. Johtopäätökseni ovat aina tukevat viittauksilla luotettaviin lähteisiin, jotta raportti olisi mahdollisimman objektiivinen ja luotettava. Ja tietenkin kiinnitän paljon huomiota standardien noudattamiseen. Kaikki raporttini ovat tiukasti säädeltyjä ja noudattavat korkeimman tuomioistuimen asiantuntijatodistuksia koskevia ohjeita. Jokaisessa raportissa on totuudenmukaisuuslausunto, joka vahvistaa, että esitetyt tiedot perustuvat luotettaviin lähteisiin ja esitetyt mielipiteet ovat minun ammatillisia arvioitani. Kaikki raporttini noudattavat asetettuja standardeja. Vahvistan aina esitettyjen faktojen tarkkuuden ja johtopäätöksieni oikeellisuuden. Palkkioni ei millään tavalla riipu asian lopputuloksesta, mikä takaa työni objektiivisuuden. Lisäksi, jos se on tarpeen, olen valmis esiintymään oikeudessa ja antamaan todistajan lausuntoja hakijan lähtömaan tilanteesta. Miten tilata raportti? Jos asiakkaillesi tarvitaan asiantuntijaraportti, ota yhteyttä minuun osoitteessa info@thehumanirights.com. Raportit voidaan maksaa oikeusapujärjestelmän kautta, mikä tekee niistä hakijoille ilmaisia, joiden asioita tuetaan valtion oikeusavulla. Yksityisille kyselyille tarjotaan joustavia maksuehtoja. Työskentelen ei vain Turkmenistanista tulevien hakijoiden kanssa, vaan myös muiden entisen Neuvostoliiton maiden, kuten Armenian, Azerbaidžanin, Valko-Venäjän, Georgian, Kazakstanin, Kirgisian, Moldovan, Tadžikistanin, Ukrainan, Uzbekistanin ja Venäjän kanssa. Asiantuntijaraportti on avainväline, joka voi vaikuttaa asian onnistuneeseen lopputulokseen. Se auttaa paitsi todistamaan uhan todellisuuden, myös lisäämään hakijan luottamusta tuomioistuimen ja maahanmuuttoviranomaisten silmissä. Autan mielelläni teitä ja asiakkaitanne saavuttamaan oikeudenmukaisuuden. Kiitos huomiosta. Nähdään pian!